Morsak suori täällä, tervetuloa takaisin S-kausitilan pariin. Osa numero 7 tänään luvassa, ja moni asia on muuttunut sitten viime jaksoon, joka päättyi eräänlaiseen mental breakdowniin, koska jokaisen vastustajajoukkueen riveissä pelasi noin kentällisen verran NHL-pelaajia käytännössä, tai NHL-tason pelaajia. Ja sitten mä reagoin tuohon tilanteeseen, niin kuin mä vähän varoittelin etukäteen, niin luomalla uuden tallennuksen ja simuloimalla sen tallennuksen siihen samaan pisteeseen, mihin me jäätiin, eli 18 pelattuun matsiin. Ja kävi onnellisesti siinä mielessä, että mä en muista, mikä se ihan tarkka pistemäärä oli siinä viime seivissä, mutta tämä 24 pistettä ja 12 sijaan mielestäni on aika lailla se sama, missä me oltiin. Se osui kohdalleen. Sarjataulukko on tietysti muuten vähän erilainen. Rauman lukko johtaa liikaa, eli semmoinen kirous sitten langetettiin tähän uuteen seiviin, että ihan kivuttomasti tätä operaatiota ei saanut vielä läpi viedä, vaan täytyy katsella että lukko on siellä keulilla ennen HIFKiä, Ilvestä, KK, Pelsu, Kalpa, Saipa, Tepsi, Sportti, Kespo, Jukurit, Pata, Tappara, Kyppi, Kerho ja Kärpät. Siinä on järjestys. Veikkaanpa, että Havumäntymä on saanut kyllä kenkää. Uskon, että tämä ratkaisu nyt, että pelataan nyt ilman näitä, koska nyt mä korjaisin sen asuksi, tässä seivissä ei ole noita Pohjois-Amerikan mielikuvituksellisia, epärealisia hankintoja mukaan. Tarkoittaa sitä, että meillä on reaaliset mahdollisuudet pärjätä näissä peleissä ja myöskin voittaa nyt simuloitavia pelejä. Niin mä uskon, että tämä on vain ja ainoastaan hyvä asia tälle sarjalle. Varsinkin kun päästään jatkamaan sulavasti tuosta samasta kohtaa, mihin me jäätiin. Tänään siis vierasottelu Soivaa vastaan, kotiottelu KK:ta vastaan ja vierasottelu Kiekko Espoota vastaan Metro Areenalla. Ja niistä simuloidaan toi KK-kotimatsi, vieraillaan Lappeenrannassa ja tuolla Espoossa sitten ihan manuaalisesti. Toi Jonne Tammelalla on kultakypärä päässä, tehopisteen 7 plus 7 on 14. Ja Mikael Järvisellä... Kyllä nyt on peli elementissä. Järvisellä on sama määrä, mutta hän on tehnyt 2 ja syöttänyt 12. Hämeenä on 8 plus 4. Kucherik pakki aloittanut terävästi tämän kauden myös. Ja kuten ehkä huomasitte, niin käytössä on myöskin tänään uudenlainen uusi mikrofoni. Ja mä en ole ihan varma, että onko siinä kaikki asetukset vielä nyt ihan kunnossa, mutta jos tätä nyt kuuntelet, niin on ainakin riittävän kunnossa sitten. Mutta nyt mennään tähän Saipa-ottelu Lappeenrannassa. Tosiaan se headset-mikrofonivirrytys, mikä oli jo viime vuoden pelissä ja tämän vuoden sarjan alussa, niin sehän oli siinä mielessä ikoninen, että se sit muodostui niin kuin osa tätä sarjaa, että se mikki oli vähän aina liian lähellä suuta, ja sitten se oli semmoista vähän rätisevää ja turhan aggressiivista se äänimaisema, mutta nyt siitä on päästävä eroon, ja nyt alkaa uusi aikakausi, uusi NHL-pelaajista vapaa-aikakausi. Tämä on varmasti virkistävää, kun päästään pelaamaan nyt oikeaa Saipaa vastaan. Okei, mutta sitten mennään. Sitten lähti Tuomas Salmelan laukaus, joka maalivahti, taitaa olla Piirainen, onnistui torjumaan naukkuri sieltä sinne Petmanille. Jättö Granholmille, tolppa kilahtaa, sai palottaa tämän ottelun kyllä väkevän sorttisesti, kunnes sitten Olli palolle iskee hyvin sekin pun pahaa harhailua. Ja nyt on sitten Viljanen läpi. Ai, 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 ai. Oli miljoona minuuttia aikaa, mutta ratkaisu on kesy. Kiekko suoraan Piiraisen hanskaan. Olisi voinut jopa vähän odottaa sitä mukaan. Toista yksilöä. Nyt siinä vähän puolustaja. Näkyi kyllä, että oli puolustaja, että ei oikein tiedä, miten tässä tilanteessa olisi pitänyt operoida. Kucherik. Rysty puolella siihen Kasper Puutiolle, ja sieltä lähtee Kärppäkasvetin avaus, Emil Ehrholz. Mikkeliläinen vetää komennon vielä takaisin, Pata houkuttelee Sputnikkeja tänne pois kuorestaan, ja haluaa sitten iskeä noihin väleihin. Tiivola, ja hyvä liikkeen teki siitä Kucherik syöttö kuitenkaan Tiivolalta enemmässä kohdalla, mutta Tiivola riistää kiekon uudelleen sieltä itselle ja nyt alkaa sitten Pata pyörittää siellä ja kiekko pelataan Tammelalle. Puutio, Tiivola. Hyvää paineistusta Padalta. Siinä vedetään kyllä nähdäkseni Ehrholzia aika rajusti takapäin, mutta tuomaristo ei puutu peliin. Karvinen sen sijaan
pääsee laukomaan ja Airola popsii sieltä karat. Seuraava laukaus muuttaa suuntaa. Kutcherikki punaisen jälkeen kiekko päätyy. Toisella puolella on Grenoble Lotiona Dylan Faber, joka kiekko onnistuukin reistämään ja pelasi siihen maalin edustalle, mutta siinä uinuu kyllä nyt Kasperi Ojan takainen Tiihosen vuoro. Aika lailla vauhtia, mutta ei vielä juuri järkeä tässä ottelussa. Rajaniemi saa kimppuunsa Patrik Juhola ja Juhola pelaakin nälkäisesti. Rajaniemi kuitenkin liimaa Juholan sen seinälle, niin hän ei pääse nopeasti kääntämään tuosta maalin edustalle. Samuel Niinisaari avaa väsyneelle Tiihoselle. Hyökkäys katkeaa määttään. Vanha talo pohjoisuuntaan, mutta Rope Talaja oli ilmeisesti siellä rupatellut maalivahti Peiroisen kanssa niin kauan sitten pitkään ja hartaasti, että hän oli unohtunut sinne paitsioon. Melko osoitteeton syöttö. Saipa kääntää vastaan. Tauslahti vastaan. Viljanen Tauslahti. Hyvä leikkaus keskustaan. Saipa ottaa nyt hallintaa vuorostaan hyökkäys päästä Granholmilta siihen Tauslahdelle, mutta Tauslahtia pystyy hieman horjuttamaan siinä Hämeenaho. Tasainen alkuottelulle ja ennen kaikkea virkistävää, että siellä on nyt siellä on Kousa. Se on muut yksilöt, eikä noita utopistisia Pohjois-Meren apuja. Itteen Keuruun Kovalchuk ja Proffalla on paikka. Proffa vähän yllättyikin siinä, että kiekko hänelle tuli. Ei lähtenyt riittävän nopeaa kutia tuosta. Piiroinen näin ehtii tilanteen selvittämään. Ja aika taitaa kyllä loppua kesken. Avauserä on maaliton kisapuistossa Saipan ja Padan välillä. Mutta onpas kiva nyt pelata, kun on oikeasti semmoinen nippu vastassa, mikä on niinku just sopivan tasoinenkin. Janne Naukkarisella on hyvä laukaus. Ropin oli jo valmiiksi siellä, mihin saipalainen kutin sitä tähtäsi. En tiedä, tähtäsikö siinä. Laukaus oli hyvin ajoitettu, mutta Päijärvistä. Tämän jälkeen on jälleen Viljanen läpi. Ja Viljanen pienen skillstick-esittelyn jälkeen laittaa suoraan Peiroista logoon kiekon. Sen uudelleen maalin edustalla rähmää nuri saipalainen Ahon laukaus. Ropin ottaa sen pystyampujamaisen torjunnan. Hämeenaho. Taklaus myöhästyy saipalaiselta. Hämeenaho. Ja sitten vielä sinne taustalle ja survonta on päällä. Kiekko pomppii maali edustalla. Janne Naukkarisena saa kimppuussa kaksikin S-pelaajaa. Granholm Biljeri on tosi mielikuvitukseton. Ja professori Järvinen hyökkäysalueelle sisään. Yrittää etukulmasta yllättää Piiroista. Siinä kuitenkaan onnistumatta. Ja sitten Petman ja Granholmille. Kultakypärä Granholm pysähtyy nopeasti kuitenkin S-vartiointiin. Erholz, ai. No hyvinhän on lopulta tilanteen selvittää. Ja tsekkipakki Radeke Kucherik, Kometa Brnoon kasvatti. Hyökkäysalueelle loistava syöttö Tiivolalle. Hieno esityö tsekiltä, mutta Piiroinen. Tasainen aloitus, kiekko Rajaniemelle. Ai, kun nyt tulee Rajaniemelle noutaja. Ja kiekko maali eteen, se muuttaa siinä suuntaa. Tihonen Heikkilä. Hyvin on pataa pelin alla, mutta siltikin vapautetaan sieltä vielä Tiihonen. Lassi Vanhatalo, Juhala Lipiäinen mukana hyökkäyksessä. Juhala vasenta kaistaa pitkin ja etenee hyvin. Se hakee melkoista cutback-syöttöä. Tuosta Cesc Fabregas-maista lättyä. Cesc Fabregas tykkäs jaella semmosia passeja, että se on niinku Pekkasen koko ajan ilmassa. Niin semmonen jalkapallon lättysyöttöversio. Siinä oli nyt tommonen jääkiekon jalkapallon versio lättysyötystä Lipiäiseltä vai Juholalta. Nyt on kyllä se on aina tämmöstä, kun tähän vuorokauden aikaan tätä yritetään tehdä. Hämeenaho vasemmalta kaistalta ja laukaus lähtee ja hyvin jälleen sieltä liikahtaa Peiroisen patja. Niklas Appelgren, hän ei ole mitenkään pelättävä viimeisen, mutta saa pelottua sen takapallon. Tolpalle riparin paikan kuitenkin. Airola Tauslahti pyörii siellä. Pelaa siinä taustalle ja Ropiin pitää nyt pystyssä, kun yhtäkkiä kisapuisto on yleensä myöskin syttyy tähän, kun Saipa painaa päälle. Ropiin torjuu tämänkin. Edelleen pysyy paine. Nyt on tiukka paikka Saipalle, joka janoaa sitä maalia vimmatusti. Kuka se tekee? Ei kukaan. Ei tee kukaan, vaan Ropiin on muuri siellä. Naukkarinen ja puikkaa ohi. Pysähtyy kuitenkin Viljaseen, joka menee sieltä toisesta puolesta sitten poimimaan kiekon uudestaan. Ja sitten mennään muuten vauhdilla ohi. Ja Hämeenaho hyökkäyksessä mukana.
Ja suoraan päin, suoraan jälleen päin maalivahtia. Kousa menettää kiekon, Hämeenaho. Ja kun tulee loistavasti jälleen proffallekin raiteille toi syöttö, mutta kun ontuvat viimeistelyt, ontuvat niin vallattomasti. Tämän uusi jälkeen kiekko Saipan hallintaan, Karvinen, Kalapudas, Määttä seuraa ihan hyvin Kalapudasta, mutta Kalapudas uudelleen, ja sen jälkeen vetopaikka, ja siinä on Rupin, joka tilanteen selvittää. Se menee siitä läpi Tiivolalle. Tiivolalla numero 6 vastassa. Ja tulee Joona Riekkinen messiin. Ja ajoitus on kohdallaan, mutta sihti ei. Sihti ei. Se on ollut tämän päivän kuva. Kalapudas. Hämeenaho on siellä mukana. Hämeenaho ottaa kiekon. Kuka räjäyttäisi? Räjäyttääkö vai hiljentääkö joku kisapuiston? Järvinen. Puutio. Puutio uudelleen. Komento takas kiekkoprofessorille. Ja siitä lähtee sitten laukaus. Hyvä ohjaus. Olli Pallolalta, jolla on pitkä vaihto jo allaan. Granholm avaa keskelle Petman. Vastaan Järvinen. Kucherik pysäyttää Petmanin pyristelyt siihen. Järvinenkin pelaa pitkää vaihtoa. Sitten Vanhatalo. Vanhatalo. Ai ai. Taklaus on hyvä. Iso mies lakoaa siihen jäänpintaan. Puutio mukana on Juhala. Mukana tulee se toisen puolta myöskin Vanhatalo. Niklas Appelgren Kousalle. Kousa vastaan Kucherit. Kousalta loistava peli. Ja Rupi jatkaa tätä sooloiluaan. Ja viimeinen minuutti. Tekisikö joku jälleen ison tempun sieltä? Kasper Puutio. Missä ovat avut? Missä ovat avut? Eivät ole missään. Meiltä puuttuu yksi pelaaja sieltä. Se oli vain 4. Juhala. Ei pääsi Juholla enää kiekolle. Kousa. Sitten siinä on 3 yksilöä kimpussa. Jälleen Pata pelaa ihan älyttömällä riskillä tässä viimeisellä minuutilla. Aho. Appelgren. Kucherik. Kucherik antoi paha harhasyötön siinä, mutta Niklas Appelgren, kun tässä tekee pientä agentin työtä entiselle työnantajalleen. Tässähän on vielä paikka tehdä siis tylytemppu kotiyleisölle. Faber, Talaja, mutta todella, todella hätäinen ratkaisu. Toki parempi nyt se, kun että sit olisi päästetty yksilö läpiajoon. Tilanne Faber laituri aloittamassa, mutta aloittaa voitokkaasti. Sitten lähtee Tammelan laukaus! Ja Jonne Tammela tekee viimeisellä minuutilla 1-0. Kisapuisto hiljenee lukuun ottamatta Paran kannattajaa. Poppoota kauden 8. maali kultakypärä Tammelalle. Myöskin entinen Saipan pelaaja, eikö olekin kysymyksessä? Ja siitä pienestä polviasennosta. Dylan Faber vie aloituksen. Tiivolla sentteri katsoo vierestä, kun Ranskalle hoitelee. Salmela pieni viereen ja siitä lähtee. Ja Piiroisen 0. Se murenee viimeisellä minuutilla. Tässähän me ollaan oikeastaan erikoistuttu näihin viimeisen minuutin temppuihin. Läpi tämän sarjan ja myöskin sen viime vuoden sarjan, niin näitä on aika monta. Siitä saisi hyvän kompilaatio, joku voisi tehdä. Salmela. Olipas makoisa. Tasainen peli nimittäin, että olisi voinut kumpaan suuntaan kääntyä. Ja se on kyllä selvä asia, että mitä lähemmäs se rankkarikisa olisi vaadinut tai hiipinyt, niin sitä huonommat chanssit meillä olisi ollut. Mutta kiitos viimeisen minuutin Jonne Tammelan maalin. Pata vie kisapuistosta jalkapallon numeroin kaikki 3 sarjapistettä. No niin, nyt katsotaan, onko simulaatiopuolella tapahtunut muutosta. Pata johtaa. Nyt peli on tasan. Ja Pata voittaa tämän ottelun. Se ratkeaa viimeisessä erässä Lassi Vanhatalon ja Dylan Favrin tekemiin maaleihin. Otto Paajanen ohittaa Rupiinin tuossa periodissa. Pata porskuttaa. Meillä oli ihmeellinen, tai siis meillä oli niinku todella vaikea jakso. Nyt ollaan voitettu 2 peliä putkeen, ei se nyt vielä porskuta sen kummemmin missään, mutta näyttää nyt kuitenkin vähän paremmalta. Sijoitus 9 ja tasan 1,5 pisteen keskiarvolla olemme tässä kohtaa operoineet. Nyt toi jakso päättyy Espoon Metroareenalle. Järvinen vastaan Cameron Hillis aloituksessa. Sitten lähtee Espoon Metroareenalla ottelu käyntiin. Valtteri Viljanen maalin takaa. Pakki Salmela, joka syötti tuon Saipa-pelin ainoan maalin, jonka siis viimeisteli
Ja Jonne Tammela. Hyvä ratkaisu mielestäni, sinne päästään, pääsee vauhdilla palloa, mutta ei saa kuitenkaan kiekkaa pois. Laakso liikuttaa Hilisille. Hilisin avaus Virtaselle. Viljanen on myöhässä. Viljanen lähti seisovilta jaloilta liikkeelle. Erupin on kuuma maalivahti. Päästi 2 KK:ta vastaan, mutta torjui voiton. Laakso. Ai, nyt putoaa Ropeinilta sitten, kun pääsi justiin manaamasta tai niinku kehumasta tuota yksilöä, niin sitten manasin sen siinä samalla. Aleksi Laakso, maalintekijä Jumalan armosta. Ja sieltä pärähtää Hullet The Dogs Out soimaan. Kivikova kiekko Espoo siirtyy johtoon Metro-areenalla. Kilpi välissä noin, ja sitten osuu vähän mailaan sinne tuppeekin. Ja siitä lipuu piinaava hitaasti ja katselee numero 80 vierestä. Eli sitä ei muistettu paikkaa, sitä numeroa. Kaikki muut pelinumerot nähdäkseni ovat olleet kunnossa. Eli siis Viljanen siinä katseli. Nopea avausmaali. Toivottavasti tämä nyt ei lamaannuta pataa. Hilis. Nyt on Espoo kyllä terävä. Jatkuvasti potkuja edellä. Pata ei pääse minnekään. Quenneville. Ai Tammela ei saa riistettyä. Pitkä vaihto on monella S-pelaajalla jo olla. Miro Keskitalo. Robini hanska heilahtaa ja nyt on otettava katkot. Saadaan tuoretta yksilöä jäälle. Hämeenaho tulee mukana. Ai takavihdossa löytää Järvinen. Järvinen popsii karat. Ja sitten antaa kyllä loistavan syötön. Ja siinä katselinkin, että pikkasen oli virveliä siellä. Huitomiseksi tämän tulkitaan Arttu Tuomaala. 2 minuuttia. Joo, huiskii ihan niin kuin syystalkoissa lehtiä. Nyt pääsee Pata esittelemään sitten ylivoimaa. Ville Lajunen saa kiekon ja Espoo purkaa Ikosen toimesta. Nyt lähtee silloin Salmela, Tammela, Järvinen, Palola ja Hämeenaho ylivoimakoostumuksena. Saadaanko kuviota kuntoon? Hämeenaho, mukaan Kucherik. Sitten on ehkä Kucherik laukaa yksi pata pelaa jostakin kumman syystä vaihtaa tässä vaiheessa. Ja sitten menee kyllä Järviselläkin numerot sekaisin. Espoo saa sieltä kiekon pois. Koko ajan vaihdetaan ja sitten menee Faber läpi ja viimeistelisikö hän kerrankin? Ei. Talaja. Kucherik. Ai, idea oli hyvä, mutta sieltä sitten ei kuitenkaan. Lopulta sieltä tulee sitten Tiivola paikalle. Aihioita on. Pitää vaan nyt napsahtaa nuo syötöt vielä paremmin kohdalle ja sitten lähtee Villes Veto. Siinä on ohjaus kyllä välissä. Kotkansalo. Ai ja siinä kovalla riskillä pyritään viiva pitämään kiinni. Siinä ei onnistuta. Rudin, hyvä syöttö maalin taakse. Loistava kuvio. Vähän tuo vaihtorytmi on nyt sekava siinä, että siellä koko ajan osa on aivan loppu ja osalla sitten on se intoa vaikka mihin lähtee silleen luisteleen. Virtanen. Hilis vastaan Salmela. Mukaan tulee Keskitalo. Järvinen paikalla. Palolalle. Järvinen menee vaihtoon. Hämeenaho on siellä keskikaistalla. Palolla pysähtyy siihen. Juhola paikalla, maalin takana. Jatkuvasti siellä vaihdetaan. On mielenkiintoinen, on uniikki tämä. Mitä nyt tapahtuu? Siellä sitten jonkunnäköinen nyrkkihippa ilmeisesti kuvareunun ulkopuolella. Oli meneillään Peter Quenneville vastaan. Kukakohan se on? Kenen kanssa siellä mitellään? Patrick Juhola. Järviseltä Puutiolle. Erholz mukana. Puutio tekee omat liikkeensä sieltä. Ja siitä pelataan hyvälle paikalle. Rade Kucherik pommittaa vihreää ikonia. Hyvä näytöksi merkiksi. Uusi paikka tulee Kucherik. Ja pomppii. Kuin superpallo, mutta ei mene maaliin. Toiselle puolelle. Hyvä ratkaisu. Nyt saa pataa vähän sitten tässä jotain ehkä aikaiseksi. Sitten lähtee lakoissa. Missä ihmeessä on kiekko? Ja tulee sinne ojatakaiselle. Pata pyörittää tällä hetkellä juuri. Siitä lähtee komea laukaus. Aivan valtaisa kanuuna. Kasper Puutio leisen sen omen yhteen. 3. maali tällä kaudella. Radeke Kucherik siirtää vierelle. Ja pois alta risut ja männynkävyt, kun kärppä kasvatti ja laulattaa.
Sinä ei ehdi Lampinen tekemään yhtään mitään. Sitä ei ota kyllä kovin moni maalivahti, tuota kutia. Toki Lampinen ei ole ihan siinä ensimmäisenä listalla. Ai, Rupin torjuu sen. Espoo taas ottaa hallintaa, kunnes antaa huonon syötön. Pata pääsee vaihtamaan väsyneet yksilöt sieltä veke. Rodinia vastaan päivystää monta pata yksilöä. Radek Kucherik, joka tarjoili syötön tuohon Puution tekemään maaliin. Professori Järvinen vastaanottaa kiekon, odottaa mukaan sieltä apuja, mutta Keskitalo ottaa kiekon Järviseltä pois. Viljanen sisäsyrjällä, mutta suunta on etelään tässä. Espoo tukki. No, kriittisimmät syöttösuunnat. Palola. Rafa tulee mukaan. Veto oli epäonnistunut. Pari sekuntia tätä erää Cameron Hillis. Ei ehdi enää tekemään yhtään mitään. Tuonne liikutus toiselle puolelle. Tiivolalta hyvä rauhoitus. Tammela. Tiivol jatkaa liikettään. Toisella puolella menee Eerholtz. Tämän havaitseekin Tammela. Matti Järvinen. Kotkansalo. Hyvä puolenvaihto. Peter Quenneville. Jättö. Se lukee Tammela. Espoo kulmauksessa ensimmäisenä. Quenneville, Lajunen, Kotkansalo. Matti Järvinen pääsee pyörähtämään ja pääsee liian vapaasti laukomaan. Mutta Järvisellä on muutamakin paikka tässä ottelussa ollut ja kaikki vedot ovat olleet melkoisia henkäyksiä. Ja nyt on tilaa paljon Kucherikilla. Mikä on ratkaisu? Se on maali! Se on todella tulinen laukaus ja tsekkipakki vie padan johtoon tässä ottelussa. Milloin viimeksi tuolla suoralla hyökkäyksellä on ässät rokottanut? Komentaa on kasvatti. Liikkuvat taakse ja kiekko sieltä meneekö Lampiseen tunnelista? Kyllä. Ei ehdi Lampinen pudottaa polvilleen siinä, kun kiekko on jo häkissä. Nyt on tylyä. Ja puolustajat ratkovat hommaa. Puutio teki ton. Ja nyt Kucherik. Kucherik tää 1+1. Toki tää on kaukana pelatusta tämä peli. Pitkä kiekko. Ai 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 ai. Mutta Talaja pelastaa. Kuka antoi tuommoisen syötön? En tiedä. Ojan takana. Faberilla on siellä harmaata spiraalia, mutta Faberilla tuli syöttöä. Ei saada pelattua. Espoo tuntuu, että Espoo tuo kenttä tasapaino on paremmin nyt hallussa, kun molemmat joukkueet operoivat todella lyhyillä vaihdoilla. Nyt tulee sitten paha Hassi. Vanhatalo sinne perään. Koh pääsee väistämään paineen alta. Hillis, Liedes vaihtaa puoleen siihen Marilalle. Hillis, mutta kyllä on pataa edessä jatkuvasti. Nyt pelaa todella sitkeästi jässä puolustuspäässä. Lipiäiselle saapuu tämä toimitus. Lipiäinen ottaa taklauksen vastaan. Laukaus lähtee Juholla puikkaa kakkoskiekolle ykkösenä. Lipiäinen viitonen enää jäljellä. Kucherik jälleen esittelee. Siellä ollaan valmiudessa ja sieltä lähtee laukaus ja Lampinen pudottaa sen eteensä. Piipponen Tiivola joutuu nyt puolustusvelvoitteisiin siellä alhaalla. Hillis lihaa on jälleen edessä. Tammela Tiivola ja siellä menee Emil Erholtz. Erholtz, Tammela, haki tuonne viivaan, että ehkä vähän konemaisenkin väkisin sitä syöttöä, olisi pitänyt vaan lyödä sinne nöyrästi päätyyn. Ja nyt avautuu loistava mahdollisuus ja siellä on. Nyt tulee merkkausvirhe ja maalin edustalta pääsee sitten kuittaamaan Tuomaalla tämä homma. Kauden 5. maali. Kun 2 minuuttia jäljellä siinä oli vaaran merkit ilmassa, kun Kucherikko on pelon loistavan ottelun lähtee tuonne Järvisen kimppuun. Ja sitten tämän lisäksi Kasper Puutio, joka on pelannut myöskin loistavan ottelun, teki sen maalin. Niin nyt tämä meille niin paljon antanut pakkipari töpeksii tämän tilanteen kanssa täydellisesti ja Espoo tulee tähän tasoihin. Näin vaan. Ei nyt mikään hiroutu Ciro, mutta kuitenkin nyt aikamoinen miinus. 2-3. Tässähän voidaan menettää vielä kaikkikin. Tässä on 2 minuuttia vajaa aikaa. Salmela. Tiivola.
onko jälleen kausitilalle, S-kausitilalle tyypillinen viimeisen minuutin. Ei ainakaan kyllä tonne päin. Tuolla nyt on sitten hemmetti soikko Lajunen läpi. Mitä tekee Lajunen? Salmela on kimpussa ja Robin torjuu. Lajunen ajetaan sinne maaliin saakka. Siellä menee proffa. Siinä menee proffa. Tiivolalla kiekko. Nyt pelataan siinä proffalle. Siitä lähtee, kun laukaus proffa vispaa. Tiivola on paikalla myös. Tässä voidaan tehdä vaikka mitä vielä, hei. Ai, järkyttävä syöttö tohon vaiheeseen. Ja Lajunen jälleen kultakymärä taikoo itseensä vapauteen. Robinin torjunta. 25 sekuntia kummallakin joukkueella on halua tehdä se kolmen pisteen arvoinen osuma. Hämeenaho ohitus kaistalle. Ja aivan seinille kirjaimellisesti. Sitten lähtee proffan veto. Ja uusi paikka on siinä. Hämeenaho vielä 10 sekuntia jäljellä. Vielä on. Espoo on purjeessa. Oi. Joka kerta. Tämä tekee pata joka kerta. Ei tarvitse pelata noita ensimmäistä 59 minuuttia, jos joka kerta jysähtää tällä lopussa. Ja se on jälleen puolustaja. Valtteri Viljasen lapaa välissä. Pata tekee 3-2. Ei ole enää uutinen tämä. Jälleen viime hetkellä. Mikä ohjaus. Mikä kertakaikkisin taianomainen ohjaus. Nyt saa tuollaisen chipin vielä aikaiseksi tuosta yhdellä kosketuksella. Ajassa 59-53. Nyt on. Jälleen nähdään viime hetken draamaa. Alkaa käymään tosiaan jo tapaksi tämä. Tuli vähän jälleen niin kuin sille, että ei riitä oikein enää sanoa, kun sitä on nähty niin monta kertaa aiemminkin jo, että sieltä aina sitten, kun tarve on suurin, niin joku astuu esiin. Ja oliko se viimeinen minuutti, miten pata painoi siinä päälle ja miten se jahtasi sitä, toi sen veren siinä, niin se oli kyllä kova taistelu. Tämä merkkausvirhe sekä ei lopulta maksa yhtään pistettä, vaan puolustajien jakso ja ennen kaikkea 9 pisteen jakso yksilöt hyvät. Ensimmäistä kertaa sitten varmaan viime talven tai jotain vastaavaa. Jopa viime syksyn ehkä. Pata nousee nyt 9. tossa. Siinä on jännä, että me ollaan vasta 9, koska me ollaan kuitenkin voitettu nyt selvästi enemmän kuin me ollaan hävitty. Tai ei nyt selvästi enemmän olla. 9-9-3-0. No joo. Mut toi... Tää oli kyllä varmasti hieno jakso nyt pitkään aikaa pelata. Ei pelkästään, että me menestyttiin, vaan se, että ne pelit oli tasaisia ja siellä... Huomasi kyllä sen, että sieltä puuttuivat ne utopiitsiset NR-starat. Niin kuin jokaista kentälistä vastaan oli niin kuin suunnilleen yhtä hyvä chance. Että ei ollut niin kuin, no joo, kyllä nyt tajusitte tuon homman. Tässä jatketaan sitten seurauksessa tuolla Pohjantähti-areenaa Rinkelinmäellä kerhoa vastaan. Sitten vieraillaan Nordiksella, IFK Pata. Ja sitten jakso päättyy kotiottelu Pelsua vastaan. Kiitokset, kun katsoit ja näkemiin.